muodin vangit. Neiti Betty on tilannut kokonaisen kangasvuoren. Toivottavasti jokin näistä kuoseista sopii minun sohvaani. Samaa toivon minäkin. Ja selkäparrukani. Tämä pinkisävy sopisi hyvin vihreisiin verhoihin. Totta! Ai että pinkki! Daltonit ovat rosvoja eivätkä ompelijoita! Voi herra johtaja, voisiko Averell mitenkään auttaa minua sisustamaan kotini? Neiti Betillä on portin avain. Tänään sinä nappaat sen. Tuu takas ja adios. Miten hän muka löytää avaimen? No minä kysyn. Mutta sinä et ymmärrä muodin päälle, Joe. Usko pois. No ainakin minä ymmärrän paun päälle. Kumpi meistä päättää suunnan? Tää tietysti typerys. Nyt oikeaan. Liiku! Sinne päin. Näen näkyjä. Johtuneen nälästä. Averell, osaatko sanoa, mikä sopii herneen vihreään? Keltainen. Tule peremmälle, Averell. Voi Averell, ei kai sattunut. Ei! Kaikki hyvin. Istutaanhan alas. Haen meille teetä. Avainjahtiin. Joe, katso! Tosi hieno ritsa! Täältä tullaan. Todella hieno. Toinen kerros. Haen siis hyvin naisellista ilmettä, joka on samaan aikaan perinteinen ja modernia, leikkii väreillä ja varjoilla ja luo tilaan sekä että leikkisen tunnelman. Haluan, että kaikki kotini yksityiskohdat nousevat esiin ja saavat ansaitsemansa huomioon vieraideni silmissä. Aivan. Joten valitaanko nämä? Minä taisin unohtaa kakkulani selliin. Tämä vaiko tämä? Miksi minulta kysyt? Sinähän se sisustussuunnittelija olet. Minulle hymyilet. Lopeta, minä en saa happea! Ettekö te voisi mennä yhdessä? Averell, kumpi näistä solmioista sopii tähän paitaan? Yksivärinen. Nyt kelpaa. Ei, näen yhä kahtena. En tainnut syödä tarpeeksi. Sisään! Mikä ääky? En jaksaisi syödä enää palaakaan. Sokeri! Värivaihtoehtoja on yksinkertaisesti liikaa. Rakastan kaikkia sateenkaaren värejä ja mieleni tekisi käyttää niitä kaikkia, mutta se taas kielisi päättämättömyydestä. Ja enhän minä mikään päättämätön olen hyvin päättäväinen Vihreän väri pitäisi kuulemma rauhoittaa, keltaisen väri taas inspiroida, sininen lisäisi luovuutta. Ja sitähän minä tarvitsen, että voin tehdä värivalinnat. Etkö olekin samaa mieltä? Ymmärrän kyllä. Hän haluaa leikkiä. Värit maustavat elämän. Ne ovat kuin sokerileivonnaisten reseptissä. Häivy siitä.
Sanoitko jotain? Onko siellä joku? Rantanplan, mitä sinä teet täällä? Kolottaako karkkihammastasi? Täytyi! Vai tällaista peliä täällä pelataan? Anna avaimeni, niin unohdan tämän. Hei, takatassuni kramppaavat. Turha luulo! Heitä se! Karataan! Mitä me nyt tehdään? Näytänkö minä säästöpossulta? Nostakaapa kädet ylös. Olette vai kateellisia, koska minun ansiostani Daltonit tullaan muistamaan muustakin kuin pankkien ryöstöistä. Mokoma ompelija! Suvun musta lammas. Sisustussuunnittelija! Ihan sama.